Terve! Tehdään 5 liikkeen keppijumppa. Jokaista liikettä tehdään 10 toistoa ja teen niin monta kierrosta kuin haluat. Nyt laitetaan kroppa lämpimäksi. Ota vähän hartioita leveämpi ote. Lähden nostaa keppiä ylös. Ja pidä hartiat alhaalla liikkeen aikana. Tiivistä vatsa, purista pakaroita yhteen. Olkanivelen liike. Voit vähän kaventaa otetta tai pitää saman otteen. Lähde pysty soutamaan ja keppi menee ihan vartaloa pitkin ylös ja alas. Jos kaipaat tasapainotreeniä, nouse päkiöille, purista samalla pakaroita, tiivistä vatsa, kyynärpäät johtoisesti nostat käsiä ylös. Keppi voi pysäyttää rinnan eteen. Levennä otetta. Tarkoitus on viedä keppi vartalon taakse. Lähde pyöristää selkää, anna käsien roikkua. Hengitä sisään, röyhistä rintakehää. Pää menee liikkeen mukana ylös ja alas. Muista vaihtaa suuntaa, kun olet tehnyt 10, niin saadaan liike tehtyä molemmille puolille. Jatketaan selkärangan liikkeellä. Voit vähän kaventaa otetta tai pitää saman otteen. Vie leuka rintaan. Pikkasen pehmeänä polvista ja lähde rauhassa mene kaksin kerroin. Tiivistä napaa, purista pakaroita, nouse seisovaan asentoon. Ja näitäkin sen 10 kertaa. Hartiat niska rentona. Tunnet vähän venytystä tuolla takareisissä. Ihan rauhassa omaan tahtiin. Lopuksi sitten vähän sykettä lisää ja takapuoleen ja reisiin työtä, eli kyykkyliike. Katoitte viet lantiota taaksepäin ja kädet kevyesti pitää vaan kepistä kiinni. Polvet varpaat linjassa. Katse eteenpäin. Viimeinen liike, tämän bonus. Vähän venytystä takareisille, rintakehää. Saat roikkua täällä ja tuntee ihanan venytyksen kaikkialla, missä kiristää. Päästä lopuksi niska ihan rennoksi. Voit laskea 10 ja sitten olemme valmiita. Kiva, kun olit mukana treenissä. Moikka!